Milla meidän uusi koti. Okei. Mä en katso nyt omaa huonetta. No joo. On näyttää niin tyhjältä, mut kun mä en oo niinku tottunut olemaan näin isossa huoneessa. Mulla on ollut paljon pienempi huone. Ei se nyt niin paljon haittaa. Milla, tuppas käymään täällä alakerrassa. Joo, tullaan. Mä menen nyt katsomaan, mitä tärkeät asiaa sillä on. No, kuulin, että tässä meidän ihan talon vieressä, tai tuolla niinku alhaalla, on toi ratsastuskoulu. Niin jos haluaisit mennä sinne ratsastamaan, kun sä nyt jouduit lopettaa sen, kun me muutettiin tänne, niin haluaisitko sä käydä siellä ratsastamassa sitten? Oikeesti, onko tuossa ratsastuskoulu? Siis todellakin haluan mennä. Monelta mä sitten menen tallille huomenna. Voisit vaikka mennä 11 sinne, niin mä tuun herättää sut sitten. Joo, okei. On nyt aika paljon, niin meepäs nyt nukkumaan, niin ehit tallille ja et jaksa tulee siellä sitten. No, okei, mä menen. Jes, huomenna pääsen tallille ja niin kivan pääsen tallin leireille ja kisoihinkin vielä. Nyt mä alan nukkumaan, että mä jaksan olla tallilla. Mä menen nyt herättää sen Millan, että se ehtii sinne tallille. Milla, herrys. Sun pitäis ehtiä sinne tallille. Oi niin, tänään mä pääsin tallille. Huomenta äiti. Huomenta. Mä nyt laittaa aamupalaa, et sä ehit sinne tallille. Joo, meen. Nyt mä otin leipää ja kananmunaa ja salaattia. Olipas hyvää. Mä menen nyt tallille. Joo, moikka. Moikka. Näyttääpä kivalta mestalta. Seköhän ope, menen katsomaan. Tulee yksi uusi tyttö, niin mä menen nyt kattoo sitä. Joo, moikka. Joo, moikka. Moikka. Taidat olla Milla. Mä olen Minna. Joo, moi. Se taitaa tulla joku uusi ratsastaja. Peppiina, kato. Häh? Uusi ratsastaja? Varmaan niin, noob. Jep. Ajattelin tänään Milla, että sä voisit vaikka mennä semmoisella hevosella kuin Neva. Neva on tuolla tallen viereisellä tarhalla. Niin sä voit vaikka mennä sen sieltä hakemaan. Se on nyt siellä tarhassa yksin, niin sun ei tarvi mitenkään niinku sit laittaa äkkiä mitään porttia kiinni, kun ei siellä ole nyt ketään muuta hevosta. Joo, okei, no mä menen nyt hakemaan sen. Sä oot siis Neva. Sä oot kyllä tosi ihanan näköinen ja tosi kiltin näköinen. No, mä tuun nyt sut hakemaan sieltä. Noin, sit mennään. Kato, se menee ratsastaa. Minun on pakko mennä kattoo. Joo. Tässä taitaa olla jotain tyyppejä, mut no ihan sama. Ai moikka Nuubi. Oikeesti miksi sä tulit tänne? Sun taitoja ei hyväksytä täällä. Niin, miksi sä tulit tänne? Tuommoiset huonot ratsastajat ei kuulu tänne. Mistä te puhutte? Mä en oo huono ratsastaja. Ja niinku mun äiti vaan ilmoitti mut tänne. Että ihan äiti ilmoitti. Tiesitkö, että toi hevonen on just sun tasoinen? Ja kuule, sä et tuu pääsemään täällä kelläkään muulla, koska ne ei oo sun tasoisia hevosia. Niin, oikeesti, sun pitäis hävetä sun taitojas. Mennään Peppiina, mä en jaksa olla tommosen noliksen kaa. Joo. Häh? Ihan oikeesti. En oo vaan nolis.
kiusaajia vai mitä Neva? Niin. Mä oon ihan samaa mieltä sunkaan. Mä menen nyt hakea sun varusteet ja laitan ne sulle. Noin, nyt sä oot valmis. Mennään nyt maneesiin. Noi tytöt on tuolla. Noin, mä nousin nyt selkään. Mä alan kävellä alkukäyntejä. No, kyllä sinun saa kävellä ainakin käyntejä. Niin, mä oon myöhässä. Anteeksi, mä vähän myöhästyin. No, ei se haittaa, mä ehdin nyt kävellä tässä. Hyvä, mä voitais sitten vaikka ottaa ravia. Joo, okei. Katsotaan nyt, miten se ravaa. Joo. Okei. Hyvä. Sä oot ihan kuin joku mestari. Kiitos. Mitä? Miten toi on niin hyvää? Niin. Haluatko kokeilla laukkaa? Okei. Nyt on olevan tunti, mä menen kattoo. Okei, siirrä nyt laukka. Ja sitten pysähdy mun eessä sitten. Okei. Yes, Neva! Ja ei voi olla todellista. Musta tuntuu tosi huonolta. Pitäisikö meidän mennä pyytää Millalta anteeksi siitä? Joo, kyllä muistakin tuntuu. Mennään vaan pyytää. Hyvä Milla, me voidaan tähän lopettaa tunti. Joo. Tyttö, mä tuon sulle porkkanoita. Se oli kyllä tosi nätisti tänään. Milla? No? Me molemmat on tosi pahoillamme siitä, kun me haukuttiin sua noobiksi ja sanottiin, että sä et osaa ratsastaa. Sä oot oikeesti tosi hyvä ratsastaja. Ja niinku oikeesti me ollaan tosi pahoillamme molemmat. Joo, okei, no ei se nyt haittaa. Jes, kiitos, että sä annat meille anteeksi. Haluaisitko sä olla meidän kaveri? Joo, kyllä mä voin olla. Jes, kiva. Me voitais vaikka nyt hoidella hevosia ja siivota karsinoita. Okei.